Nyt kuuntelemme konsonantteja. Otetaan K-kirjain. Sellainen sana kuin takki. Ja takin. Otetaan P-kirjain. Sana kuin kuppi ja kupin. Otetaan vielä T-kirjain ja sana matti. Ja matin. Ja tärkeää on kuulla kestoa, kuinka kauan, kun sanotaan takki, kuinka kauan se kestää. Takki ja takin. Ja huomaamme, että siihen tulee tämmöinen pitempi tauko, jos on 2 k:ta. Ja jos on 1 k, niin silloin se menee huomattavasti nopeammin. Sama tietysti kuppi ja kupin. Matti ja matin. Eli että pitää kuunnella, kuinka kauan, jos siihen tulee pitempi tauko, niin silloin tulee 2 konsonanttia. Takki, takin. Kuppi, kupin. Matti, matin.